No niin, hoipa vaan hei kaikki, Sairento täällä taas. Tosiaan, tänään me menemme Silent Hillin ihmeellisen maailmaan, jotenka tarttukaa tärisevästä kädestäni kiinni ja... Nyt mennään! Mikä se on? Näettekö te sen? Jaha. Voi ei! Kirjaimellisesti karuselli! Joo, ja tuo on tosiaan hevonen. Jos halusitte tietää. Eläinlääkärinä minä lopettaisin sen aika nopeasti. Siinä on meidän protagonisti. Yllätys, yllätys. Where am I? Käänny ympäri, niin sä tietäisit. Aa, kyllä. Mullakin on usein niitä öitä, että mä vaan saavun ainakin paikkaa ja mulla on puukko kädessä ja mä en tiedä yhtään, missä mä olen. Se on aika yleinen ongelma vissiin täällä Virossa. No niin, tosiaan, tervetuloa Silent Hill 3:n ihmeelliseen maailmaan. Me olemme nyt Lakeside Amusement Parkissa, ja täällä on ilmeisesti ollut näillä park staff membereillä jonkin sortin tämmöiset lettukestit, kun niillä on mansikkahilloa huulilla noin iloisesti. A rabbit doll? No, it's costume. Is there someone in there? It looks like there is, but I don't feel like making sure. Hey, Heather... Anteeksi, spoilasin nyt. Hänen nimensä on tosiaankin Heather. Ja... Mutta eikö se niinku pitäisi olla... Eikö se ole niinku laissa sellatti, että tää niinku pitäisi auttaa toisia hädässä? Että sehän on niinku... tuolla on joku taas. Mutta tossa on tämmöset rotkot, niin me ei päästä sinne. Kyllä, tosiaan... Nyt jotkut teistä saattaa ihmetellä, että Silent, miksi ihmeessä sä pelaat tätä peliä? Että yksi, eikö sun kanava ole lähinnä niinku... näihin niinku Disney-peleihin tai Suomiduppi-peleihin suuntautunut, josta te olette aivan oikeassa, kyllä. Ja, mut mä haluan tehdä myös niinku muitakin juttuja, et, koska tää on mun kanava ja mä haluan näyttää teille kaikenlaisia. Ja Silent Hill 3 sattuu olemaan yksi mun kaikkia aikojen lempipeleistä. Ja ja sitten kaksi, jotkut teistä saattaa olla, että Silent... Mitä tapahtui Silent Hill 1 läpipelulle? No niin, siinähän on mukava pikku örrimörri. Hetkinen, minnes mun piti mennä? Tuonne, noin! Noin, kiitos, että avasit oven meille. Niin, varsinainen herrasmies. Mutta tosiaan, Silent Hill 1 läpipelu, niin siinä on nyt käynyt vähän sellatti, että siis mun on varmaan jotain yksi jakso jäljellä tai jotain yksi tai kaksi jaksoa korkeintaan kuvattavana, niin siinä on semmonen ikävä juttu, että mä en muista yhtään, että mitä siinä piti tehdä. Jotenka mä varmaan jossain kohti rebootaan sen. Mut sitä odotellessa mä ajattelin, että mä pelaan tätä kolmosta, koska tää on muutenkin visuaalisesti paljon kivempaa katsottavaa. Että tää on niin kuin visuaalisesti aivan uskomaton peli. Ja mä sain idean tehdä tästä niin kuin pelivideota, kun jotkut teistä hiljaisista on tullut selittämään tai kyselemään just sen Silent Hill 1 läpipelun perään. Ja on sanonut, että se on niin kuin kiva, koska te ette niin kuin itse uskaltaisi pelata näitä pelejä. Niin teillä on niin kuin sellainen turvallinen olo teidän Silent Senpain kanssa. Jotenka senpä takia mä ajattelin, että hei. Ja kun mä satuin kesällä itse asiassa pelaa tätä jonkin verran. Wow, Heather, älä tipu sinne. Jaha. Särkänniemi mennyt vähän. Siis oikeesti tämän läpipelun aikana kiinnittäkää huomiota näihin visuaaleihin ja sitten tähän äänimaailmaan. Se on niinku ihan uskomaton tässä pelissä. Juoni, se on aika bäh. Mutta tää niinku, muuten tää peli aivan niinku bueno. Saisiko Pacha-memeen tähän? Kiitos, kiitos. Ja
tosiaan. Ajattelin sitten, että hei, että miksipä ei. Pelaista. Mikäköhän meitä vastaan voisi tulla? Särkänniemen, Särkänniemen! Mutta älkää huoliko, se kaikki olikin vain unta. Ai. Mä en enää koskaan ota isoa Hese-ateriaa ekstra jalapeenoilla. Onks täällä edes jalapeenoja? What a nightmare. No kyllä mäkin olisin kauhuissani, jos mä menisin Särkänniemeen. Onks mä edes käynyt Särkänniemessä? En tiedä. Mä oon käynyt vaan Lintsillä kavereiden kanssa enimmäkseen. Mahtaakohan tuolla kettingillä olla mitään juonellista merkitystä myöhemmin tässä pelissä, kun sitä vähän niin kuin tuossa vihjailtiin? Nää, tuskipa. Happy Burger! Pistämme huumeita teidän burgereihin, että tulee iloisempi olo. Antidepressants. Vittuilu puhelin! Dad! Pekka, ole! Yeah. Sorry I didn't call sooner. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Yeah, I guess I was. Anyway, I'm coming home now. Oh, I didn't get that thing you asked me to... Saatana, tuli sota ja tappaa jos tommoset nilkit! Okay. Heitä homo voltti! Okay, I will. I love you too, Dad. Tajuatko sä, että olis vähän parempi, jos aikoo menestyä elämässä, että älykkö on sä määrä... Heather, I need to speak with you. Hansa Teinit. I'm a detective. Detective? Really? Olen... Well, olen... He's talking to you. Oh, snap! Heather, olen Douglas Kärrymaa. There's someone that wants to meet you. Just let me have an hour. No, half an hour of your time. My daddy always told me not to talk to strangers. Oh, snap! This is very important. It's about your birth. Mä synnyin jo. Interested. Mutta mua ei kiinnosta. Tässä muuten... sai semmosen modin, että Douglasilla on pelkästään bokserit tuolla sen... Are you still following me? Tuolla sen... Do I have to scream? Sen Sorry. Takin alla. I'll wait here. Joka saa, mikä saa tästä kohtauksesta paljon, paljon kiusallisemman ja kriipimmän. No niin, tosiaan. Elikkä me olemme 18-vuotias nuori tyttö nimeltä Heather, jonka tehtävänä on paeta nytten tuolta Douglas-nimiseltä etsivältä. Ja tässä on tallennuspointti. The mark on this mirror. It looks so familiar somehow. What do I know? What do I know it from? Where did I once see it? And why does my head hurt so much when I try to remember it? Heatherin sisäinen brittimies puhuu hänelle. Oh yes, kattokaa kuinka paljon tallennustilaa mulla on mun muistikortilla. Joo, mä laitan tohon, koska... Why not? On toki hyvä, että toi Heatherin Reflection näkyy tuolta... tuolta takaisin. No niin. Elikkäs! Me voidaan vielä kiusata jotakuta. Noin! I guess someone's in there. Ja... Hän pakeni ikkunasta! Anteeksi, mun oli pakko. Mä tiedän. Kuluneita STP-meemivitsejä. Ja siinä on laatikoita, joiden ohjeen pääsee.
Se juttu, miksi mä tykkään Heatherista, on se, että se on kaikista eloisin Silent Hill-protagonisti. Ja hän on yksi harvoista mun mielestä niin kuin naishahmoista peleissä, joita ei ole niin kuin juuri ollenkaan seksuaalisoitu. Ainoa juttu, mikä siinä on se, että niin kuin Heatherista on tehty, niin kuin, siis Silent Hill soundtrackissa Heatherilla on tollanen, tai sillä on muuten normivaatteet siinä, niin kuin, siinä soundtrackin kannessa, paitsi sieltä puuttuu toi, niin kuin, toi turtleneck tai toi, niin kuin sen, toi oranssi paita tuolta sieltä alta, ja silloin toi niin kuin liivi auki. Et se on vähän semmonen, että this is kind of out of place, että mikä ihme juttu tää on. Also, me joudutaan menemään tosta ovesta, koska joku neropatti on onnistunut parkkeeraamaan tonne. Varmasti joku postin työntekijä. Noi. Anteeksi, tank controls. Tosiaan tässä on tank controllit, elikkä ainoastaan pääsee eteenpäin painamalla eteenpäin. Et pitää sit niinku kääntää tätä. Oh, Heather liikkuu kun perusteini, sä oot. No niin, elikkä olemme päässeet näin. Ja tämä on tosiaan, Silent Hill on tällainen sekä kauhuselviytymispeli. Ja tässä on enemmän, siis jos esimerkiksi vertaa Resident Eviliin, niin Silent Hill enemmänkin, anteeksi mä täällä hikkailen ja röyhyilen itsekseni, niin tämä Silent Hill niin kuin keskittyy enemmän niin kuin psykologiseen kauhuun. Ehkä siihen, että niin kuin erilaisiin tällaisiin kauhutilanteisiin enemmän kuin itse niin kuin semmoisiin niin kuin goreen ja tällaiseen. Että se yrittää niin kuin häiritä sua henkisesti. Totta kai Resident Evilkin tekee sitä, mutta mun mielestä Silent Hill tekee sen omalla tavallaan paremmin. No tai ainakin teki nykyään. Konami oli fiksu ja teki Silent Hillistä kolikkopeliautomaatin, mistä olen nyt vähän ihmeissäni, että miksi. Jaha, ja täällä on selkeästi joku ripuloinut allensa, eikä kukaan tee mitään. Ja tässä pelissä tosiaan, kuten huomaatte, niin tässä on hyvin paljon tämmöisiä visual cueta, että minne pitäisi mennä noiden kamerakulmien muutosten avulla. Mikä on erittäin tyypillistä tämmöisille old school, tai no ei tämä nyt ihan niin old school ole, niin kuin tämän ajan näille selviytymiskauhupeleille. Mulla on pistooli kädessä ja hiukset päästä. Ja tuolla on joku helvetin tyyppi. Oh, anteeksi. Anteeks, mä en insaisella päätään. Hei, nuori neito. Haluaisitko sinäkin sinunkin tällaisen tyylikkään hameen? Normaali hinta on 19,95, mutta tänään se on tarjouksessa 12,95. Oletko kiinnostunut? Ammutko rahaa minua päin? Kiinnostavaa. Noniin. Sovitetaanpas sitä sinulle. Oi ei, sinä ammuitkin minua luodella. Oh. Voit vielä lyhtyä kantaa asiakkaaksi. Se on väli pelottavaa, kun myyjät on liian tommosia niinku persistent. Tosiaan. Elikkä Silent Hill. It's definitely not human. I've never heard of such an animal. No kuules, Heather, jos sinä olisit käynyt eläinlääkiksen, niin sinä tietäisit, että tuo ei todellakaan ole eläin. Noin! Koska joku säilyttää luota ja niin kuin I can tell from here that it's dead. Should I call the police? Not like they'd believe me if I said someone's been killed by a monster. Oh, that's sarcastic, Heather. I love her. Oliko täällä vielä jotain? No niin. Elikkäs.
Niin ja muuten sen verran, että kiitos Rasvikselle tuosta hienosta biisistä, jota vähän aikaa sitten referoin. Mhm, okei. Okay. Tässä pitää, totta kai, hyvin oleellinen osa tätä peliä, joka helpottaa tätä peliä huomattavasti, on se, että otetaan kaikkien alueiden kautta kenttien kartat. Koska mä oon pelannut Silent Hill 1 sillä tavalla muun muassa, että mä unohdin ottaa kartan mukaan. Ja sanotaan näin, että sairaalakenttä, jossa oli tyyli jotain, kuinka monta, 5-6 kerrosta, niin se oli aika hankalaa, kun ei tiennyt yhtään, missä kaikki on. Jeps. Noin. Se on aika... Joo, ja tänne on nyt spavnannut koiria. Tänne on spavnannut puolikaspäisiä koiria. Tää heillä on 2 puolikasta. Että teknisesti ne on kokonaan... Jaha, ja mä tulin takas tänne, minne... Näin sitä tekee... Tämähän sitä tekee... Tätä se teettää, kun höpöttää omiansa. Aha. Jaha. Okei, okay, it's shut tight. Katsotaas kartta. Ja tässä on se kiva, että Heather tosiaan... hän kirjoittaa ylös kaiken, mitä me voidaan niinku tehdä. Tai esimerkiksi noin, jossa on tommoset sakarat, niin ne... Tai sakarat, tai tommonen niinku... Miten jos olisi tosi siksakkiin laitettu, niin niitä ei pysty aukaisemaan. Mutta sitten jos on tommonen nuole, niin sit ne pystyy aukaisemaan, mutta jos Heather vaan vetää siitä punaisella viivalla yli, niin, tai punakynällä vaan yli, niin sitten se on vaan niinku, että ei pysty. Tai anteeksi, ei sitä tarkoita, vaan se tarkoittaa sitä, että... Wow! Kilttikoira! Okei, elikkä... Tästä pitäisi päästä... Noin, huh. Elikkä siis se tarkoittaa sitä, että Heather tarvitsee vielä jotain tämän asian avaamiseksi. Employees room. Vai tuliks mä just täältä? Kyllä! Tämä on tätä sokkeloista Silent Hillia, kun pitää kokeilla vähän niinku kaikkea, että... Ja kuten olette huomanneet varmasti, niin suurin osa ovista on lukossa. Vielä käyn... Itse asiassa mä tiedän, että noin kaikki ovet on lukossa. Tai ne... ne on lukossa vaan niiden... Tai tavallaan ne on lukossa, mutta niiden lukot on rikki. Mikä sinänsä on hassua, koska eikö silloin niiden lukkojen pitäisi... Niin kuin, että ne lukot ei toimi, eli ovia ei saa kiinni. Silent Hill 1:ssä se oli, että the lock is jammed, joka on... Eli lukko on hillotettu. Oh, puujalka vitsit. Mutta siinä oli... Jaha, kukas sinä olet? Mä kutsun noit silmäkaloiksi, koska ne näyttää silmiltä ja niinku kaloilta, jotka kävelee. Ja tosiaan, niin. Että siinähän Silent Hill communityssa on semmonen niinku inside-läppä, että tarvitaan semmonen Silent Hill-peli, jossa se päähahmo on niinku locksmith, joka niin kuin, että se vaan niin kuin se, että ajaa, ovi on lukossa, no minäpäs käytän minun locksmith-kykyjäni tässä, että tiirikoin nämä lukot. Joo, mennään pois. Not today, dog. Eikä toi huone vähän on niin kuin semmoinen, että se demonstroi meille, että tässä pelissä on semmoinen itemi kuin beef jerky. Mä käyn hakemaan sen kohta. Mut se tosiaan, se beef jerky harhauttaa vihollisia. Tallennuspaikka. Noniin, varastohuone. Health drink! Health drinkit on tosiaan Silent Hillin näitä... Nimikin varmaan kertoo, että ne on niitä parannusaitemeita. Ne on niitä kaikista huonoimpia. I personally like health drink! Kiitos Lord Vega tästä. Something's fallen between the table and the floor. I think it might be a key. If my arms were a little longer, I might be able to reach it. There's a huge pile of cardboard boxes, with onks angry video game nerd täällä, on the table, full of books. It's way too much of a pain to move something that heavy. Et sä mieluummin teet jonkun
typerän puslen, että saat sen sieltä avaimen sieltä. No jaa. Kaikki tavallaan, Heather. Mut nyt hei. There's a lot of stuff, but none of it really looks like it will be useful. Heather, mä haluaisin tallentaa. It's like a magic circle. I remember reading about it in a book on black magic. Does it seem so familiar because I read it about in that book? Anteeksi, mä oon energinen ja mun silmät ei pysy perässä. No, that's not it. It's not the book. It's from the altar. Altar? What am I thinking? What were they thinking? Okei. Tallennus! No niin. Anteeksi, tuo punainen välähdys. Se on meille kaikille yhtä tuskaa. Oh, hei, pikkukaveri! Sushype! Hän on varsin hurmaava kävelväksi silmämunaksi. Aha! Se söitki se jo. Okei, okay, we got beef jörkki. Noin. Selvä. Äiti! Äiti! Ron? Voi ei. Joo, ei. Ei fanarttia siitä, että Ronista on muuttunut tollanen. Voi ei! Voi ei! Se on saartanut minut! Kulta, mitä sinulle tapahtui tänään? Joo, tommonen kävelevä silmämuna. Sassi mut ovea vasten ja kaatoi mut maahan. Ihan normi päivä, äiti. No sepä kiva, kulta. Joo, kuten huomaatte, tuolla Heather oli laittanut merkinnän, että tuolla on jotain, mitä meidän pitäisi tehdä. Mutta kiitos, Heather. Okei. Ja mennäänpäs hetkinen. Tässä oli vissi ovi, jota voisi tarkistaa. Noin. Jotenka tästä näin. Ja muista, Heather, ei tupakoida. Siis mä en itse sinänsä ymmärrä tupakoimista. Se on vähän semmonen niin kuin, siis jos joku haluu tupakoida, niin hei. Se on sun oma keho ja tällaista, että tee mitä itse sillä haluat, mutta niin kuin, mun mielestä se on vaan semmonen vähän niin kuin, että niin kuin, tapat itseäsi vähän nopeammin. Noin. Mut kyllä mä ymmärrän, että siinä on niin kuin stressiä lieventäviä vaikutuksia. Ja tällaista, mut itse olen vaan... Kun ne maksaa ne askit tosi paljon! What is this? Is this a puzzle? There's a flyer. Crispy toasted bread. Right to your very door. Everything's on sale, Helen's Bakery. Tykkäättekö te mun feikki brittiaksentista? I know you do. Come on. Good taste, flour. Tuo on, mä ajattelin, että don't eat it. Joo. Wow, Heather. Great observation, Heather. But I'm not hungry. But I'm not really hungry. So I guess I don't need to worry about it. Sinun ei tarvitse huolehtia leivästä. No niin. Saimme pihdit. Jotenka mitäköhän me voitais tehdä sillä? Mitä pikku Timi? Mitä sinä luulet, että sillä voisi tehdä? Sillä voisi ottaa leipää tuolta leiväkaapista. Aivan oikein, Timi. Me voidaan käydä hakemassa sillä se avain tuolta alhaalta. Hienosti päätelty. Sinulle 10 pistettä ja papukaijamerkki. No niin. No niin, elikkä siis tosiaan. Tänne näin ja... Tässä ei tarvinnut vissiin mitään, kun tässä vaan mentiin niin kuin tänne ja... Ei kun, tässä piti ihan, joo. Että mennään valikkoon, kyllä. Tässä kun on tämä valikko, niin tosiaan täältä löytyy memous, että täällä on kaikki niin kuin juonen kannalta tärkeitä asioita, että jotain lappuja ja tällaista, mitä on kerätty matkan varrelta. Toi statusruutu, se välkkyy nyt, kun me ei olla otettu
kuin hyvin vähän lämää, jotenka me ollaan tosi hyvissä helteissä. Ja mitä punaisemmaksi toi menee, niin sitä huonommassa hapessa me ollaan. Täältä voi tosiaan valita weapons ja supplies, meillä on health drinkkejä, beef jerkkiä ja sitten tätä luoteja. Ja tämä on sinänsä huvittava juttu, koska tässä pelissä on vaihtoehtona se, että joko in-gameissä tai niin kuin tuossa pelissä lataa, että jos sulta aseista loppuu panokset, niin sä voit ladata sen siinä niin kuin pelin niin kuin tappelun aikana, tai sitten tulet vaan tänne valikkoon ja lataat aseen automaattisesti. Että sun ei tarvitse kuluttaa siihen tappelussa yhtään aikaa. Että sä tulet valikkoon ja lataat uudestaan. Niin kun, ja sulla on välittömästi, kun sä tulet pois, niin kun siinä aseessa kaikki luodit taas. Niin kun, that makes no sense. Että miksi et käyttäisi tuota? Sitten meillä on tässä tää koru, jos ei ole tietenkään mitään merkitystä loppupeliä kohden. Ja sitten meillä on nämä tongit for grabbing bread. Heather, sä oot ihan hullu! Se pystyy vaan leipää ottamaan! Heather! Hei herra jumala, Heather! Nyt meni liian pitkälle! Se, että tää kävelee hirviöitä. Se täällä, että tää on muuttumassa pikkuhiljaa niin kuin ihan ihmeelliseksi tää paikka ja niin kuin helvetti pääsee irti, niin se on ihan ymmärrettävää, mutta se, että saatat leipäpihdeillä. Avaimen, se ei nyt, Henry, käy! Tallennus! Se on aina, siis toi on niin punainen, mä aina niinku unohdan, mitä mä oon niinku tehnyt, että tulisi mun ole, mutta oltais hypnotisoitu. Okei, elikkä avain, house key. Mä ajattelin, että mitä, että miksi mun, my front door key is here. It hangs. Examine. My bestsellers, okei. Okay. Elikkä toisin sanoen, mehän mentiinkin sen ohi tuossa äsken. Jos ne, jotka olivat tarkkaavaisia, huomasivat, että kun menimme... Terve! Wout! Sä lisäännyit! Sieltä tuli tupu ja hupu! Akusenä! Anna meille lisää verteitä! Elikkä verta. Sitten kuitenkin paljastui, että verteitä on joku tosi rivo ja härö sana. Sitten kaikki sitten, wow, silent, mitä sä voit noin sanoa? Mä siis tää on just tätä, kun... Tiedättekö te sen, kun te ootte... Niin kun... Nimenneet jonkun hahmon tai jotain. Ja sitten... kirjakauppa. Niin, te ootte nimenneet jonkun hahmon. Ja sitten pitää aina tarkistaa, että ei kai se niin kun nimi tarkoita mitään. Jollain muulla kielellä jotain tosi ikävää. Mulla on joku esimerkki. Tilent, pistä se, että kun löysi se jonkun ihmeen se, että se joku bändin nimi tarkoitti tyyliin oksentamista tai jotain niinku latinaksi. Suomalainen joku räppiduo. Mut joo, tässä tosiaan ei ole Gravity Fallsin journaleita, vaan Shakespeare Anthology. Kauheeta. Joku jättänyt näitä kirjoja niinku ihan huonosti tänne. Okei. Okay. This is the only place where there's any room left. Should I line up the books I picked up off the floor? Nää. Pidetään ne tuolla inventaariossa, että... pause. Painan väärä nappia taas. Noni. Tässä on pelin ensimmäinen puzzle. Can't use... What? Mitä? No niin, nyt pitäisi pystyä käyttämään. Niin. Se oli, kun mä liikuin 2 pikseliä tonne oikealle, niin sitten ei pysty käyttämään. Niinpä tietysti. Joo, mutta tässä puzzlessa on se hyvä puoli, että tässä ei tarvitse erikseen joka ikistä näitä niin kuin kirjaa erikseen laittaa siihen. Okei, katsotaan. Tässähän on jotain. Katsotaan noin. Ja noin. Okei, toi näytti olevan toi nelonen tuosta noin.
Noin, oho! 4708. Mutta mitä se tarkoittaa? Mitä se voisi Jaha, joku... Joku on ollut varautunut ryöstöön täällä. Noin. Hyvä ystäväni Käpsy, niin hänhän on kirjakaupassa töissä, niin mä oon kuvittelut, että hän on niinku joku haulikko jossain. Furious Fall. Fall is fair. Focus. What? Ah! Okei, okay, mä ajattelin, mit... It's locked. No niin. Elikkä 4708. It's unlocked! No niin, hei! Etenemme pelissä huimaa vauhtia. Hey, wait! What's going on? Where is everybody? Those weird monsters? Terve, liity minuun kulmakarvaseivaajien klubiin. What are you talking about? Don't you know? Your power is needed. How should I know? Toi Heather oli yllättävän lähellä. I'm Claudia. So what? Niin vittu mitä? And your true self as well. Also, that which you must become. The one who will lead us to paradise. With blood-stained hands. Boy, hey! Claudia, right? Did you do all this? It was the hand of God. Ah, paitsi se oli God hand, sorry. Nyt meni nimet, referenssit sekaisin. Mä oon pahoillani. Wait! Ei, mentä pomei! Jaha, onks Heather jotain suolisto-ongelmia, kun kuulosti vähän siltä? I don't get it. What is she going to remember? Toi vaan kuulosti siltä, että Heather niin ajatteli niin paljon, että sillä rupes päät särkemään. Mä en vieläkään tajua. Noni. Hänpäs nää kaikki kohdat vielä tää läpi. Okei. Okay. Elikkä... Me tultiin tosta. Päästäks tästä? Okei, the lock is broken. Of course, koska miksi se ei olisi rikki. Jos onks Silent Hillis vaan joku kusipää, joka vaan menee vasaralla rikkomas kaikki lukot? Okei. No niin. Tulee mielesi, kun mulla on yks luokkatoveri, niin... Siis se on semmonen ihmeen monitaituri mies. Että siis mukava tyyppi ja tällaista, mut... Siltä tää... Se siis hän on käynyt yli kaikki mahdolliset kurssit, että hän on niin kuin pikaviestinnässä mestari, ja sit yksi päivä paljastui, että hän osaa tiirikoida lukkoja. Kun yhden luokkatoverille oli jäänyt, hei, voitteko te niin kuin jotkut tiibetiläiset munkit siellä taustalla lopettaa ton niin kuin jodlaamisen kurkkuörinän? Niin, yhden luokkatoverille oli jäänyt tonne kaappiin. Tai se oli hukannut avaimensa ja se oli jäänyt kaappiin kaikki sen kamat ja se oli kotiavain muun muassa siellä ja tällaista. Niin me sitten hän sitten oli saanut täältä yöltä toiselta luokkatoverilta apua, kun se oli ruvennut sitten niinku jollain hakaneulalla ja tällaisen niinku tiirikoimaan vasta lukkoa, ja sitten ei se kestänyt kuin 2 minuuttia, ja se oli jo päässyt sisälle. Sitten se vaan totesi siinä, että joo, toi oli 2,5 lukko, niin siinä oli, kesti vähän aikaa. Saatte, aha, että jos se olisi ollut 1,5, niin sä olisit saanut se niinku puoli minuuttia niinku nopeammin tehtyä. Tässä on muuten jännät nää latausruudut, että se on niinku semmonen... Oh, me ollaan tässä kohtaa. Saadaanko me vähän rauhoittavaa hissimusiikkia tilet?
Kiitos. Aha, no niin. Ne, jotka ei tosiaan tiedä, niin Silent Hillin vähän niin kuin tämmöiseen perinteisiin kuuluu, että siinä on radio. A radio! What the hell is this thing, this doing falling down from the ceiling? Anyway, I guess that explains the static from just before. But all it's picking up is static. I wonder if it's broken. Tota, niin, tää radio, se indikoi sitä, että se rupee soittaa statiikkaa aina, kun hirviöitä on lähellä. Mikä on semmonen mielenkiintoinen mekanismi. Jotkut sanoo, että se niinku vie tästä pelistä pois, että se olisi... Oh, okei. Okay. Is this a dream? It's gotta be. Niin, kyllä tämä on ihan... Tämä on totta! Aha. Silmäotuksia. Not even a kid could believe in this. What? Hei, tervetuloa tänne. Hei, hei, minne sinä menet? Sus kauheutus herran käsiäistä on väliin. Random fakta, toi otus, joka me nähtiin tuolla, niin se on yksi Silent Hillin jumalolennoista nimeltä Valtiel. Mä oskus suunnittelin kossaavan. Entä voi jumalauta! Ah, se missas mut. Wow! Saisimmeko tästä niinkun... Selvä. Selvä, selvä, selvä. Joo, okei. Okay. Ei oo kyllä kauhean hyvin koulutettu nää sotakoirat täällä. Tällä puolella planeettaa. Noin, the lock is broken. The lock is yet again broken. Tää on niin pimeet, että mä enää eteeni. Uskon, että huomasitte sen, kun ette itsekään nähneet mitään. Onneksi tässä on kartta, niin voidaan sillä vähän navigoida. Jaha. Joo, tää on vähän tämmöstä... Heather, kulta pieni. Me tiedetään, että asiat on huonosti, mutta yritän nyt edes, niin... Tässä pitäisi olla... Joo, siinä oli. Mitä ihme, onks nyt Sniper Wolf täällä? Metal Gear Solidista. Itse asiassa se ei olisi ollut tähän aikaan mahdoton crossover, koska... Konamihan omisti oikeudet sekä Silent Hillille että Metal Gear Solidille. Heather, minne, missä me ollaan? Heather, miss... okei. Okay. Ah, siellä on valoa. Siellä oli valoa. Heather. Nyt taas se harva hetki kenenkään elämässä, kun yritä oikeesti löytää se valo tunnelin päässä. Etsi valo. Kävele valoa kohti. Miten tää muka on näin pimeetä? Oho, okei. Okay. Okei, no niin, me päädyttiin... Ampo. Toi tota, me saatiin nyt paras health-itemi tässä pelissä. No. Täällä ei ole voinut käydä mitään muuta kuin jotain hyvää, jos... Ketsuppiakin on noin paljon tuossa lattialla. The bed is stained dark red. Whose blood is it? Is it Chris's blood? Hehe, Resident Evil references, joo. Is there someone here, apart from that woman? This again. Looking at it makes my head hurt, but at the same time, it's like, so familiar. I know I've forgotten something very important,
but I also have the feeling that I'd be better off not remembering it. Tallennus! Wow! Mielenkiintoista. Heather, näetkö sä jotain? Was there anything useful in the shelves? Noni. Okei, hetkinen. Nyt mä tainan tietää, mitä mä oon tehnyt väärin. Elikkä, jospa me yritetään ensin mennä valoa kohti... ...tänne toiselle puolelle. Koska täällä on luonnostaan ihan valoa. Okei. Okay. Fuck that! Oli väärässä. Tää on nyt sitä, että kävelää seinää pitkin ja yritetään löytää jotain. Okei. Okay. Aha. He jakavat siinä ystäviensä kanssa lounaan. Silent Hillin koirat opettivat minulle, että todellinen ystävyys on ystävyyttä. No hei! Herra... Anteeksi, saisiko minäkin palaa? Seuraava kerran, kun herra käy ravintolassa, niin sit hän on vaan saatteet. Tarjoilija, haluan mitä nuo koiratkin ottavat. Okei. Okay. No, jaha, koirat hyökkää mun kimppuun. Noin, huh! Noniin, sieltähän tulee lisää. Jaha. Mulla on semmonen olo, että me ollaan nyt pahasti skipattu jotain. Joo, BRB! Oh! Ah, no niin! Yes, okei. Okay. Kyllä, me ollaan nytten täällä paikassa. Ja kesti vähän aikaa, tosiaan hortoitin tuolla jonkin aikaa pimeydessä. Ja täällä paikassa tosiaan täältä löydämme sen, mitä tarvitsemme tällä hetkellä, että voimme helpottaa tätä pelin pelaamista. Ei first aid kit, eikä handgun bullets. Ah, se on lisää vielä. Noin. Nonni. Ja elikkä... Täällä huoneessa on näinkin yksinkertainen pusle kuin... Warning! When leaving the room, be sure to turn out the lights. It will be obvious if they are not switched off. Mitäköhän tuo tarkoittaa? There's a light switch! It's on right now. Turn it off? Yes. Mikä tämä on? I can see the light. Noin, a flashlight! Noin! No niin, ja nyt tämä peli helpottuu huomattavasti. Mä olen vaan unohtanut, missä tuo on, jotenka anteeksi pienoinen harhailu. Elikkäs, nyt voimme helpommin tutkia tää, koska me nähään, että minne... missä täällä on kaikkia mahdollisia huoneita, joita emme ole tutkineet, jotenka jatkakaamme matkaa. Katsotaas... Voisi käydä katsoa, että onks tuo mitä. Mä epäilen, että siellä on. Joo. Aha. Mä laitan ne betoniseinä siihen. Selvä. Okei. Okay. Ja header merkitsee tosiaan tollasetkin blokit. Tuossa. Okei. Okay. Noin. Käydäis vielä täällä. Kattomassa. Oliks tää vielä huone? Tuo oli tossa yksi huone. Katsotaan vielä, että... Wow! Okei. Okay. Elikkä tänne ei tarvitse enää tulla. Loistavaa. No niin. Elikkäs. Tarkistetaan vielä, oliks täällä. Voiskaan vielä tuo katsomassa, että oliko tuo käytävä blokattu. Kyllä, siinäkin on betonia. Taitaa olla Trump asialla, kun on pistänyt seinät ja muurit tohon pystyyn. Poliittista kommentaariota!
onks mä nyt hip ja cool? No niin. Ni hao ling. Noin. Okei. Sitten jatkoin matkaa tänne. Okei. Jaha, koira lentelee täällä. Vaan mietin, miten tollanen koira puree, jos sillä on niinkun noi leuat tollatti irtonaisina. Outs. Ahaa. Löysimme tämän. Hei, tähän se... Aa, niin, tosiaan, tervetuloa Silent Hilliin. Tää on tää täsmälleen sama vaatekauppa, jossa me oltiin. Paitsi kuten huomat... Siis tää on niinku tosi mielenkiintoista just tässä pelissä, että tää löytyy niinku erilaisia... Että tää pääsee näkemään saman ympäristön useilla eri tavoilla. Tai lähinnä kahdella eri tavalla. Että kun me nähtiin niinku toi normaali, tai no, niin normaali kuin se voi olla, tää kauppa, ja nyt me nähdään se, että... Jaha, verisiä, ruosteisia ja paskaisia ryysyjä. Tarjous hintaan. Coat hanger. Voisin heittää tästä hyvin Cards Against Humanity-kaltaisen läpän, mutta enpä taida heittää. Okei. Mä muistan, kun mä kesällä pelasin tätä. Tää kohta oli hyvin sekava. Sen takia, koska... No. Kun te olette aiemmin huomanneet, että tuossa kartassa näkyy noita ovia. Niinku, että ne on tollasia mustia... Mustia tollasia, niinku, kartalla noita huoneisiin johtavia asioita. Tai tollasia... Esimerkiksi noi mustat tossa on ovia. No! Mä muistan, mä olin käynyt joka ikisen oven läpi. Aivan joka ikisen. Ja sitten sain selville, ihan vain kun mä olin epätoivoinen ja kokeilin kaikkea, että tässä on ovi. Ja kuten varmasti äsken huomasitte kartalta, siinä ei ollut minkään sortin indikaatiota, että tässä olisi ovea. Odottakaas. Noin. Kuten huomaatte. Että toi on vähän semmonen niinku, että yeah, kinda weird, mut ei se mitään. Siitä selvittiin. Jotenka. Mikäs tuo on? A ladder is hanging halfway down from the ceiling. Even if I stand on the table and stretch my hands out, I can't reach it. If only I had something long to snag it. Onneksi tilasimme ostos-TV:stä tämän meidän uuden tuotteemme, nimittäin coat hangerin. Nimittäin tällä voi tikkaita ottaa nimittäin tuolta ylhäältä. Nimittäin. Mikä ihmeest pede-imitaatio toikin oli olevina? Nimittäin Uno. Nimittäin Heather. Tässä... Heather. Oh yes! Another puzzle solved. Tossa tulee mieleen eräs juttu, jolle hyvä ystäväni Lord Iban sai mut nauraa ihan helvetisti, kun siis me oltiin syömässä ja sitten ruvettiin puhua jostain Leitonista ja tällaista ja sitten mikä se oli puhuttiin just, että every puzzle has an answer. Ja sitten Iban oli vaan saatte, että yes, Luke, and this is my answer. Oh! Fresh corpses on sale! Tervetuloa. Yes, it sure is Black Friday! Oh, kaikki on niin musta. Niin, sitten vaan heitti läppää, niin kun saatte, että and Luke, this is my answer. Ja sit Leiton tyyli ampuu itteensä tai jotain. Sitten kehitettiin sellainen tilanne, jossa Leiton kattoo että Leiton ja Luke on jäänyt johonkin niinku saarrokseen tai semmoiseen, että ne ei voi tehdä mitään ja Luke on vasta optimista. Sitten, come on, professor! We can... Every puzzle has an answer! Ja sit Leiton vasti, yes, Luke. And this is my answer. Okei. Okay. Oh god!
Daddy kink shaming. Monille teistä tuo ei varmaan sanonut yhtään mitään. Mutta mulle se sanoo sen verran, että toi on Silent Hill ykkösestä. Hetkinen, Cheryl, kyllä, oli hänen nimensä. Ja siinä näyttäisi olevan just sopivasti tallennuspaikka. Elikkä... Wow! No niin, siinä oli ensikatsaus Silent Hill 3:een. Toivottavasti teillä oli mukavaa tämän pienen, hauskan, mutta loppujen lopuksi jokseenkin pelottavan reissun kanssa. Ensi videossa näemme. Se on moro.